No morjesta pöytää, se on Vilitsu XD varmaan monelle tuttu TikTokista, tyylimokavideot ja kaikki muut huumorisketsi, komedia, rallatukset, systeemit, mitä mä oon sinne tässä nyt parin vuoden sisällä duunaillut. Ja nyt on se aika tullut, koittanut, mitä jopa silloin kun mä tein ensimmäisen TikTok-videon pari vuotta sitten, niin mut kysyttiin tätä, alat tekee YouTubea. Mulla ei ole aikaisemmin ollut aikaa tehdä kaikki YouTubea, TikTokia, kaikki näitä niin kuin samaan aikaan mun normiduunien lisäksi. Mutta nyt mulla on aikaa ja nyt on hetki koettanut, kun historiallinen Vilitsun ensimmäinen YouTube-video tulee julki. Ja se on tässä näin todella laadukasta sisältöä varmasti tiedossa niin kuin tähänkin asti. Tää on ihan perusesittely. Mä oon ihan tavallinen jantteri, asun Suomessa Itä-Vantaalla ja teen videosisältöä. Tähän asti on tehnyt muun muassa sinne TikTokiin ja nyt tästä lähtien myös YouTubeen. Varmaan paljon shortseja tulee, sitten tämmösiä pidempiä videoita kans tulee. Mä oon lähes oikeastaan 3 viikon päästä yksin reissaamaan Kaakkois-Aasiaan. Mulla on menolippu pelkästään tonne Vietnamin pääkaupunki Hanoihin. Ja aikamoinen seikkailu on tiedossa. Ja mä aion sieltä kuvaa paljon YouTube-videoita ja TikTok-videoita ja nyt kun otat tilin seurantaa, niin sä pääset mun mukaan Vietnamiin ja näet vähän minkälaista siellä on. Ja mä luulen, että se tulee olemaan aika huumoririkasta komediasettiä, mitä sieltä tulee sitten olemaan julki. Jos oot tykännyt mun kontentista TikTokissa tai jos et ole aikaisemmin vielä muuhun törmännyt täällä somessa, niin nyt on hyvä aika ottaa tää tili seurantaa ja sitten näet minkälaista settiä täällä tulee olemaan. Tai sit voit mennä TikTokkiin Vilitsu XD, nimimerkki löytyy sieltä. Ja siitä lähtee meikäläisen TikTok. Sitä nyt on duunattu jo vuosikaudet, mutta YouTube-ura käyntiin tämän videon saattelemana. Ei mitään muuta sen enempää tästä tänään. Tää on lyhyt video, mutta tää on mun neitsyys. Mun neitsyys nyt meni tässä, että menetin nyt sitten 29-vuotiaana vasta neitsyyden. Ei se väärin ole. Kiva, kun katsoit tämän videon loppuun ja palataan ensi videossa.